Sinä senkin rivologi, Pekka. Irstailija olen kyllä, olen perversi. Äitini toivoi minusta teologia, mutta minusta tuli rivologi. So, what you hope to eat the candy? Meow. Meow. Kitty cat. Yeah. Meow, meow, meow. Meow, meow. Meow. Meow, meow, meow. Mulla on korvat. Mulla on korvat. I have ears. I have ears. Mä pistän tähän ja mä. Kisu, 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 kisu. I have lollipop. Likit, likit. Kyllä, of course. Miau. Good candy. Oof. Broken. Broken. Pekka, kyllä YouTube. Joo, laitetaan YouTube.